Täällä tuomiokirkon penkeissä on istunut paljon kansaa, päiväkotiryhmistä valtion johtoon. Mutta harva heistä tietää, että istuessaan täällä konsertissa, häissä, Jumalan palveluksissa, he ovat istuneet penkeillä, jotka on päällystetty puolalaisen hevosen häntäjouhista tehdyllä kankaalla. Tuo kangas asennettiin näihin tuomiokirkon penkkeihin 1960, kun kirkossa tehtiin suuri remontti. Ja näillä hevosen jouhilla päällystetyillä penkeillä on istunut, joku on laskenut, jo parikymmentä miljoonaa ihmistä. Nuo ihmiset, kun ovat istuneet täällä penkeissä, niin aina tilaisuus on päättynyt siihen, että tuolta alttarilta luetaan heille Herran siunaus. Ja tässä istuessani ajattelin, että voisiko se kerran olla niinkin päin, että täältä puolalaisten hevosten häntäjouhilla päällystetyltä penkeiltä luettaisiin Herran siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.